Tää on mun eka video, johon mä teen. Joo, niin mä oon videovloggaaja. Mä oon nyt rannalla, niin kuin näette. Varmaan tää on tosi lämmintä. Ollaan oltu varmaan 3 tuntia. Ja niin, joo. Mun nimi on sit Summer Girl, koska mulla on joka päivä kuuma ilma, koska mä asun Espanjassa. Joten mä osaan hyvin espanjaa, sit mä osaan englantia ja sit mä osaan suomea. Et mä aina puhun eri kieliä. Ja niin. Mut joo, tää on mun eka video. Ja sit mun BFF ui tuolla, niin kuin varmaan näette toi tuolla. Tossa joka toi ui. No joo, mut niin. Niin. Heti kun mulla on 50 paljon enemmän niinku pitempiä videoita ja silleen. Mut ne ekat videot silleen on vielä aika lyhyitä. Ja niin. Joskus mä ehkä jopa voin kuvavedä alla Espanjassa. Se olisi siistiä, jos siellä olisi äänestys tulee tuolta. Tai siis toi, en mä nyt muista mikä se nimi on. Oho, lakkeja aika paljon. En pystynyt kuvaa yhtään. No, tuo kuitenkin meni. Mut joo. Niin. Mun perheeseen kuuluu 2 koiraa. Yksi on niinku mun, sitten 1 kissa. Sitten mä. Mun äiti ja mun iska ja mun isoveli ja mun isosisko ja sit mä oon täti. Et niin. Mut toivottavasti te tykkäätte mun videoista ja niin. Heippa!